On tullut tässä kanavalla käsiteltyä monia tuotteita, jotka on kestänyt säilyttämistä yllättävänkin pitkään. Mutta otetaan nyt tässä vaihteeksi tuote, joka ei ole kestänyt. Tässä on kuivattua valkosipulia, joka on ostettu Brasiliasta. Ja täällä on vanhenemispäivämäärä on 0708, valmistuspäivämäärä 0707. Ja mäpäs nyt maistan tätä. Tää on siis ollut avattuna ja tätä jo maistoin aikaisemmin. Mutta tehdään nyt näin testin vuoksi. Tää on oikein tympeen makuiseksi mennyt, eli tää tuote menee nyt sitten roskiin.